Pari ja tervetuloa tämän YouTube-kanavalle. Tässä kanavassa esittelen teille sarjakuvan maailmaa. Hei, Paju. Sä olet nyt Annan talolla. Mä olen Simo, mä olen sarjakuvaopettaja täällä. Ja sä olet tulossa meidän ryhmään. Mitä sä oot tulossa tekemään sinne? Sarjakuvia. Okei, mutta sä olet myös toimittaja, eikö totta? Sarjakuvatoimittaja tässä tapauksessa niin, että sä teet juttua YouTube-kanavalle myös sitten tästä. Tervetuloa erittäin paljon. Oletko ollut jossain tekemässä sarjakuvia? Joo, kotona Mitä tarkoittaa fiction? Fiktio. Ja mitä on fiktio? Luomi. Just. Joo, eli se on tavallaan niin kuin keksittyä tiedettä. Sulla on mennyt miettimään. Ikea. Okei, nyt me ollaan saatu siis vähän tauttia. Nyt meidän olisi tarkoitus tehdä sarjassa. Mä saanko mennä kaikki sairaalaan? Joo, hienoa. Ahaa, mikä tää on? Tää on perinteinen aivopiermäkeksi. Okei, miksi mikä näiden suhde on? Mä ajattelin, että mä Ja onko sillä apulainen? No niin. Joo. Toimii tosi hyvin sillä puolella. Joo. Onko siellä kanssa vaatteet päällä? Vai? Joo. Tämä on vielä yhden haamoni sisällä. Selittää vai? Se on pahis. Selvä. Joo. Hyvältä näyttää nuo haamot. Mietin vielä tähän mennessä, että kuinka pitkä tämä voisi olla. Että kuinka monta haamot sieltä voisi tulla. Ei just ole se. Aivan oikein, kyllä. Nimenomaan sarjakuvissa niin tapahtuu, mutta ei oikeassa elämässä. Eli järkytys tai pelästyminen saa aikaan sen, että sarjakuvissa hiukset nousee. Tässä on ihme nuutti, joka tekee töitä mäkkärissä.
Sit on pikku ihme, joka on sen kaveri, joka kokkaa nää burgurit. Sit tässä on sen äiti Mutsi ihme, joka oli entinen rouva Pasila. Sit täällä on tohtori Tomaatikastike, joka on sen vihollinen ja aivopieru. Sit sillä on ilkeä vuokraisäntä. Sit täällä on se maailma. Se omistaa pyssyn, burgurresepti, laatikkoauton, avaimen taloon, ydinburgurin. Ja sitten se tomaattiäijä asuu täällä. Ja täällä asuu se nuutti. Ja täällä on Futurballo stadion ja täällä on Boomerilla. Täällä on käsikirjoitusana. Täällä on jälkipiä ja sitten on näitä vauvanuutti ja vanha nuutti.